kaikki muori on meidän seudun varmero äänen. Vallistaa mun henkilökselle Katli, Tino ja Eeva, henkilökselle kolme. Oikasko se pahasti, kun tää ei voi nähdä? No ilmeisesti, mä en katsonu itse. Eikä sitä ite kiertyä kattoa. Ei. Mä huostin sille sillä pöksytöllä. Niin. Niin. Joo, ja yleensä mä olisin kyllä vähän hyvästä haetsen. Niin, joo.